No Leo-Pekka Tähti, tämä on sulle tuttu tilanne pari viikkoa, vähän reilusti aikaa maailmanmestaruuskisoihin. Missä kunto tällä hetkellä on? Joo, kunto on vähän vielä vaiheessa. Että tässä on, itse asiassa lähdetään perjantaina Malakaan ja ollaan siellä kolme viikkoa. Tekes viimeistä nyt, että vielä kun maksiminopeuden saataisiin niin huipputasolle, niin sit voi jo alkaa niin odottaa menestystäkin kisoissa. Vähän on vielä vaiheessa, että lähtökiihdytys satasella ajatellaan jo tosi niin kuin vahva, mutta maksiminopeutta tarvitaan vielä lisää. No minkälainen kesä sulla on takana? No kesä on ollut ihan ok, ainakin kevään osalta, että satasella 13.88 toukokuussa Sveitsissä, niin se oli niin kuin siellä päin. Et odotin vähän enemmän keväältä jo, koska Sveitsissä oli erittäin hyvät kisat ja nopea alusta, mutta sitten sen jälkeen on ollut vähän enemmän ja vähemmän rikkonaista, että nyt on tällä hetkellä pikku pienestä flunssasta ja on siis vaivannut puolitoista viikkoa jo, että positiivisin mieli, että ei tässä, että onneksi on vielä kisoihin aika ja erittäin hyvät kisat on vasta lokakuun niin lopussa, että se on nyt ehdottomasti kotiin päin tässä vaiheessa. No kuinka vaikeaa se on ollut kunnon ajatuksen kannalta, että kisat ovat näin myöhään? Normaalistihan ne kilpaillaan jo kesällä. Joo, kyllä itsekin olisin halunnut kilpailla niin kuin enemmän kesän aikana, että jäi muutamat hyvät, esimerkiksi elitiksat jäi pois meidän niin kuin oma tässä. Mutta ei se ole mikään uusi tilanne, että kaikista hullun tilanne 2011, kun kilpailtiin tammikuussa maailmanmestaruuskisoissa, että siinä oli sitten jo vähän niin kuin säätämistä, vaikka se tavallaan meni vähän niin kuin hallikunnon tekemisenä, mutta oli se vähän erilainen, että pikkasen pitää kuntohuippua siirtää normaalisti syyskuusta tuonne lokakuun loppuun. Että kyllä mä luulen, että me onnistutaan siinä taas. No kerro vähän tuosta matkavalikoimasta. Sä pääset täällä maailmanmestaruuskilpailussa nyt sitten tekemään 100, 200 ja 400 metriä ja se 200 metriä ei sitten enää ensi vuonna Rion paralympiakisoissa ole mukana. Joo, kyllä. Että 124 on Dohassa. Että tietysti sääli, että Riossa ei ole sitä 200 metriä. Että sen saatiin kuulla jo muutama vuosi sitten, että Riossa ei tule ole kakkosta. Että se on nyt jo. Sinut sen asian kanssa. Että nyt on tietysti Dohas mahdollisuus kakkosella ottaa ainakin mitali. Maailmanmestaruutta en missään tapauksessa uskalla luvata, että on rankin vitonen vasta kakkosella, mutta sielläkin on aika pienet erot kärjessä. Nelonen olisi taas kisojen viimeinen matka mulla, että siinä sitten kaikki on niin kotiinpäin, mitä siellä on saavutettavissa. Et neloseen ei ollut niin lainkaan panostettu tänä kesänä harjoituksessa. No mitä sä odotat noista Dohan kisoilta no ylipäätään? Luuletko, että siellä rikotaan ruutkasti maailmanennätyksiä vai vaikuttaako tuo helle niin, että tulokset eivät ehkä ole sitä tasoa? Kyllä mä luulen, että helle ei varmaankaan tule hirveästi vaikuttaa. 2013 Lyonissa oli erittäin kuuma. Lämpötilat oli siellä 37-38 ja uuden helleet oli erittäin kovassa kunnossa. Paljon tehtiin kisossa maailmanennätyksiä. Uskon, että myöskin nyt varmasti Dohassa tehdään jonkin verran maailmanennätyksiä. Vähän on kysymysmerkki, että miten urheilijat onnistuu ajoittaa sen kuntonsa sinne lokakuun loppupaikkeelle. Se ei ole varmaan ei ole niin yksinkertainen asia, mutta varmasti taso tulee olemaan todella kova. No tässä on paljon puhuttu siitä, että taso nousee vuosi toisensa jälkeen, että tulee lisää urheilijoita, lisää uusia maita. Sä olet ollut pitkään mukana, niin kerro vähän, mitä se sinun suunnitelma on. Taso on aika vakiintunut ollut niin kuin jo useamman vuoden. Oikeastaan suurin kehitys on tapahtunut siinä Sydneystä Ateenan paralympialaisiin, että sieltä niin ajat parani huomattavan paljon, sen jälkeen on ollut tasaisempaa. Muutama uusi kova haastaja on tullut Kiinasta, Aasiasta, Euroopasta, että siinä mielessä niin taso on ollut tasaisen kova koko aika meillä. No mitä tuosta Dohan radasta tiedetään? No semmoinen huu, että siellä olisi mondo. Kyllä mä uskon, että huu pitää paikkansa. Tietysti mahdollistaa 5-4 kelauksessa, missä tehdään kaikista kovimmat ajat, niin ehkä jopa maanmennätysaikoja. Katsotaan, pystyykö itse parantamaan sen maanmennätystä. Se nyt ei ole sinänsä tavoite, että sijoitus on niin kuin Dohassa tärkeämpää.